Pohjoismainen hyvinvointivaltiomalli elää poliittista korkeasuhdannetta. Siihen vannoo asennemittausten nojalla Pohjoismaiden kansalaiset ja äänestäjäkunnat, mutta myös suuri osa eurooppalaisista taloustieteilijöistä. Ja myös tällaista atlanttista talousliberalismia edustava ekonomistilehti julkaisi viime vuonna pohjoismaisesta mallista kokonaisen erikoisliitteen, joka ihasteli tätä pohjoismaisen mallin järkevyyttä, elinvoimaisuutta, mutta myös markkinaehtoisuutta. Ja samaten vaikka tällainen prominentti talouslehti kuin Financial Times suhtautuu pohjoismaiseen hyvinvointimalliin ja talouspolitiikkaan huomattavan myönteisesti. Tämä ilmiö on historiallisesti minusta uusi siinä mielessä, että kylmän sodan aikana, kun kommunismi ja kapitalismi oli ideologisesti vastakkain, niin silloin ei ollut poliittisessa keskustelussa tilaa samanlaisille nyansseille. Ja vaikka angloamerikkalaisessa keskustelussa Ruotsi edusti kuitenkin aika monille jonkinlaista puolivälietappia matkalla sosialismiin, ja sitä Ruotsia pidettiin tästä näkökulmasta epäilyttävänä. Mutta kylmän sodan päätetty asenteet on muuttunut, ja pohjoismainen hyvinvointivaltiomalli on tullut valtavirta taloustieteilijöiden ja talouspoliittisessa keskustelussa suosioon myös Pohjoismaiden ulkopuolella. Tälle siis lukuun ottamatta sitten ehkä jotain niin kuin Chicagon yliopiston ja Wall Street Journalin niin kuin äärioikeistoa. Tälle muutokselle voi esittää useita syitä, ja ehkä keskeinen syy on se, että taloustieteilijöiden ja tarkkailijoiden ammattikunta on tullut aika tietoiseksi siitä tosiasiasta, että pohjoismaiset yhteiskunnat ovat kuin ovatkin monilla mittareilla hyvin markkinaehtoisia. Me ollaan siis aika tiukkoja, tehokkaita markkinatalouksia. Toisaalta pohjoismaiset yhteiskunnat on myös muuttunut tähän suuntaan viime vuosikymmenten aikana. Samalla kun kuitenkin tästä pohjoismaisen hyvinvointivaltiomallin keskeisistä piirteistä on pidetty kiinni, ainakin minun mielestäni. Mutta tämä on tietysti kiistakysymys, jota mä aion tässä vielä käsitellä, missä määrin onko luovuttu jostain sellaisesta yhteisestä arvopohjasta, jota aikaisemmin olisi korostettu. Tätä markkinaehtoisuutta on perusteltu, tai pohjoismaisen hyvinvointivaltion mallin ja pohjoismaisten yhteiskuntien, kun tätä markkinaehtoisuutta ja kapitalistisuutta on perusteltu esimerkiksi sellaisessa kirjassa kuin The Nordic Model, tuli 2007, siinä oli Suomesta Sixten Korkman, Seppo Honkapohja, Bent Holmström MIT:stä, yksi tanskalainen ja ruotsalainen taloustieteilijä ja näiden viisaiden professorien seurassa jopa minä. Ja me siinä tässä kirjassa me vertaillaan Pohjoismaita eurooppalaisiin maihin erilaisilla mittareilla ja todetaan se, että nämä on lopultakin aika markkinaehtoisia. Irtisanomissuoja ei ole eurooppalaisittain kovin vankka. Hyödykemarkkinoiden säätely on aika vähäistä. Pohjoismaat on lisäksi aina vankkoja vapaakaupan kannattajia, globaalin liberaalin talousjärjestyksen kannattajia kansainvälisissä järjestöissä. Ammattiyhdistysliike on tietysti vahva, mutta ammattiliittojenkin yhteistoiminta on ollut sillä tavalla kuin tiukkaa, että palkkavaateet ei ole noussut liian korkealle suhteessa siihen, mikä tekee mahdolliseksi ylläpitää korkeaa työllisyyttä. Ja tämän lisäksi niin makrotaloustieteilijöiltä ei ole jäänyt huomaamatta, että juuri Pohjoismaissa sekä raha- että finanssipolitiikka on järjestetty jokseenkin tämän uuden klassisen makrotalousteorian, eli niin Chicagon yliopiston ja tämän angloamerikkalaisen oikeaoppisten suositusten mukaisesti, eli sääntöperäisesti, niin että sekä raha- että finanssipolitiikka sidotaan pitkän aikavälin sääntöihin, joilla tuodaan talouspolitiikkaan sijoittajien haluamaa uskottavuutta ja estetään tällaista lyhyen aikavälin poliittista opportunismia. Kaikki Pohjoismaat on luonut itselleen rahataloudellista vakautta tukevat instituutiot. Ruotsissa ja Norjassa on itsenäinen keskuspankki ja inflaatiotavoite. Suomi on euroalueen jäsen. Ruotsi oli yksi ensimmäisistä maista, joka omaksui eksplisiittisen inflaatiotavoitteen täysin angloamerikkalaisen yliopistotaloustieteen mukaisesti. Myös finanssipolitiikan hoito, eli valtion tulo- ja menotalous, on Pohjolassa sidottu pitkän aikavälin sääntöihin, ihan niin kuin makrotalousteorian oppikirjat suosittaa. Esimerkiksi Ruotsissa finanssipolitiikkaa on erittäin efektiivisesti sitonut julkisen talouden ylijäämätavoite, johon valtionpäivien kaikki suuret puolueet on sitoutuneet.
Ja samalla kun tällaiset talousliberaalit, meillä Pohjoismaissa näkyy tällaiset talousliberaalin konsensuksen valiopiirteet, niin samalla meillä kuitenkin, tai nämä valiopiirteet elää aukoista rinnakkaineloa Pohjoismaille tyypillisen laajan julkistalouden kanssa. Kaikissa Pohjoismaissa on julkinen koulu, terveydenhuolto, huomattavat päivähoitopalvelut ja angloamerikkalaisen malliin verrattuna kireä verotus. Nämä merkitsevät sitä, että bruttokansantuoteosuudella mitattuna julkinen talous on iso, tyypillisesti yli 40%. Lisäksi eläkejärjestelmät on kollektiivisia ja lähes jokainen palkansaaja on välillisesti kollektiivisten työehtosopimusten vaikutuspiirissä. No, meillä ei ole tässä nyt aikaa käydä läpi yksityiskohtaisesti näitä pohjoismaisen talous- ja sosiaalipolitiikan historiallisia kehityskulkuja, mutta voi todeta sen, että Pohjoismaissa ja varsinkin Ruotsissa on 70-luvun jälkeen myös tietoisesti menty tällaiseen markkinaehtoisempaan suuntaan. Jos niin kuin Ruotsin 70-luku oli jonkinlainen niin kuin sosialistisen offensiivin rintamavyörytyksen ulomaisin piste, eli sikäli kun rauhanomaisin keinoin, demokraattisin keinoin voidaan siirtyä sosialismiin, niin se 70-luvun ruotsalaisen sosiaalidemokratian yritys oli niin kuin mun mielestä sen pidemmälle ei ole päästy ja olisi ehkä ollut kiinnostavaa nähdä, mihin se olisi johtanut. Siinähän oli esimerkiksi hyvin niin kuin solidaarinen palkkapolitiikka, joka lähti ei ainoastaan siitä, että samasta työstä samaa palkkaa, vaan siellä annettiin systemaattisesti matala palkka sille ihmiselle korkeampia palkankorotuksia, mikä kun mullisti valtasuhteet työpaikoilla. Se johti kovaa ristiriitaa tietysti pääomanomistajien ja managerien kanssa. Ja samalla oli tämä palkansaajarahastoprojekti, joka olisi ottanut haltuunsa palkansaajajärjestöille Ruotsin pääomanomistuksen. Tämä oli niin kuin erittäin offensiivista politiikkaa, mutta siitä seurasi sitten reaktio ja siitä on sen jälkeen otettu takapakkia. Palkanmuodostus yksilöllistyi, yritysten manageriaalinen valta taas konsolidoitui ja rahastoprojektista luovuttiin. Nämä on hyvin kiinnostavia vaiheita ja suosittelen näistä kiinnostuneille vaikka Assar Lindbeckin muistelmiin tutustumista. Tämän jälkeen on menty markkinaehtoisempaan suuntaan. Samanlaisia kehityskulkuja on esimerkiksi Norjassa, mutta silti nämä hyvinvointivaltion peruspilarit, eli julkinen koulu, terveydenhuolto, työehtosopimukset, ei ne ole kadonnut mihinkään. Näin. Ja tämä niin kuin sosialismin ja markkinatalouden rinnakkaiselo on ainakin eurooppalaisen ja skandinaavisen taloustieteilijäyhteisön silmissä saavuttanut huomattavan sädekehän. Ja se on muuttanut tätä kylmän sodan aikaista kuvaa kapitalismista ja sosiaalidemokratiasta jonkinlaisena kilpailevina yhteiskunnan järjestämisen periaatteina, jotka ikään kuin kilpailee samasta tilasta ja joiden tasapaino on jonkinlainen nollasumma tasapaino. Ja minun mielestä aika monet omassa ammattikunnassani, eli taloustieteilijät ajattelee, että ehkä markkinatalous ja hyvinvointivaltio ovatkin ilmiöitä, jotka sekä loogisesti että historiallisesti ei ole vastakkaisia, vaan tukevat toisiaan. Mitä enemmän yhtä, ehkä sitä enemmän toista. Tässä on monia mekanismeja. Yksi mekanismi, jota Suomessa erityisesti Sixten Korkman on korostanut, että on se, että markkinatalouden poliittinen suosio säilyy vahvana vain, jos siihen on leivottu sisään sosiaalivakuutus, uudelleenjako ja julkispalveluja. Koska tämän globaalin markkinatalouden osallistuminen, tehokas markkinatalous ja vapaakauppa, on valtava vaurauden sampo. Se tuottaa meille keskimäärin hyvin korkean elintason, mutta se tuottaa myös yksilötasolla epävarmuutta ja eriarvoisuutta. Jotkut joutuu työttömiksi, oma tuotantoala häviää alta, koulutus muuttuu arvottomaksi, sen takia me tarvitaan sosiaaliturvaa, tukijärjestelyjä. Ja jos tällaisia ei ole, niin silloin poliittinen valta sortuu populistisiin ja lyhytnäköisiin ratkaisuihin, jolla tätä itse niin kuin markkinatalouden tehokkuutta heikennetään. Esimerkiksi populistiseen julkistalouden velkaantumiseen tai kaikkia köyhdyttävään protektionismiin, mutta tällaisia sieltä asioilta on Pohjoismaissa vältetty. Hyvin samanlainen argumentti on muuten hiljattain ollut Intian keskuspankin pääjohtajan, siis oikein umpi-chicagolaisen taloustieteilijän Raghuram Rajanin kirjassa Fault Lines, jossa hän esittää, että juuri sen vuoksi, että USA on niin surkea turvaverkko,
niin poliitikot halusi 90-luvulta lähtien kuitenkin tehdä jotain näille kasvaville tuloeroille. Ja se mitä tehtiin oli, että ruvettiin köyhille ja työttömille markkinoimaan asuntolainoja, joiden hoitamiseen heillä ei ollut kuitenkaan mahdollisuuksia. Tässä on hyvin samanlaatuinen argumentti, kun ei ole riittäviä tämän niin kuin kapitalismin pehmennys, sosiaaliturva, laastarointikeinoja, niin sitten sorrutaan johonkin, mikä kuitenkin markkinatalouden oman logiikan kannalta on niin tyhmä. Ja mun hypoteesi on siis, että monet taloustieteilijät ainakin Euroopassa ja Pohjoismaissa kannattaa sekä markkinataloutta että hyvinvointivaltiota. Voi olla, että mä yleistän tässä omia näkemyksiäni, niin mä tunnustaudun itse auliisti juuri tällaiseksi taloustieteilijäksi. Mä olen sekä markkinafundamentalisti että hyvinvointivaltiofundamentalisti. Siis jonkinlainen tuplafundamentalisti. Minua voi kernaasti sanoa markkinahihkuliksi ja uusliberaaliksi, kun samalla muistaa mainita, että olen myös hyvinvointivaltiota tukeva sosiaalitantta. Ja mun ajatus kulkee niin, että mä teen nämä oman ajattelun priorit kaikille tässä mahdollisimman selviksi. Silloin täällä olevat kriittiset yhteiskuntatieteilijät voi dissektoida mun ajatteluani niin kuin hiirtä laboratoriossa. Tosin sillä erolla, että tässä tapauksessa hiirikin voi oppia. Näin. No millä tavalla taloustieteilijä, niin mun kaltaiseni uusklassinen taloustieteilijä perustelee hyvinvointivaltiota uusklassisen taloustieteen sisältä? Mä koitan seuraavaksi perustella tätä, eli sitä, miksi tuplafundamentalistille Ruotsi on paras mahdollinen maa. Hyvän talousjärjestelmän lähtökohtana on tietysti markkinateoria perusteoreemoineen. Ne teoreemat sanoo, että tietyillä edellytyksillä markkinamekanismi tuottaa paretotehokkaan lopputuloksen ja kaikki paretotehokkaat lopputulokset voidaan generoida kilpailumekanismin kautta markkinatasapainona. Ehkä vähän maanläheisemmin tätä markkinamekanismia voi perustella sillä tavalla, jos kaikki ei tunne tätä pareto-optimaalisuuskeskustelua. Markkinataloudessa syntyy kaikki ne ihmisten, yritysten, kotitalouksien väliset transaktiot, jotka hyödyttää molempia osapuolia. Sen takia markkinatalous on hyvä. Siis jos joku teistä seisoo kylmänä talvipäivänä kadunkulmassa ja olisi valmis maksamaan 2 euroa lasillista kuumaa mehua ja joku mehutuottaja olisi valmis tuottamaan sen 1 eurolla, niin silloin siinä on tilaa transaktiolle, joka hyödyttää teitä molempia. Ja markkinatalous on vain yksityisten sopimusten järjestelmä, joka mahdollistaa kaikki semmoiset vapaaehtoiset liiketoimit, jotka hyödyttää kaikkia. Sen takia markkinatalous on ja kilpailutalous on ylivoimaisen hyvä lähtökohta hyvinvoinnin tuottamiseen. Miksi kuitenkin tarvitaan hyvinvointivaltiota ja julkistaloutta? Siihen on muutamia syitä, joita julkistalouden kursseilla tyypillisesti käydään läpi. Yhtäältä meillä on ulkoisvaikutukset, eli kaikkien transaktioiden vaikutukset ei rajoitu niiden osapuoliin. Esimerkiksi se, että yhtä lasta koulutetaan, niin se hyödyttää kaikkia muitakin lapsia. Työnantajat saa koulutettua työvoimaa. Sama koskee vaikka rokotuksia. Meillä on järkevää, että meillä on julkinen peruskoulu ja lastenneuvoloita ja terveyskeskuksia. Toinen keskeinen argumentti on sitten riskien jakaminen ja eriarvoisuus. Niin kuin oli puhetta, niin tämä globaali talous tuottaa huomattavaa vaurautta keskimäärin. Se on ikään kuin kasinoissa, kaikki voittaa keskimäärin hirveästi, mutta se on myös valtavan epävarma. Ja kun me ollaan osa kaikki globaalia markkinataloutta, niin meille voi käydä joko hyvin tai huonosti. Ja koska me ollaan useimmat meistä on riskin kaihtajia. Eli jos me saadaan, jos säkin saisit 50% todennäköisyydellä 20 000 € vuositulon ja 50% todennäköisyydellä 100 000 € vuositulon, niin sä vaihtaisit mielellään ehkä sellaiseen järjestelyyn, että sä saisit varmasti 45 tai 50 000 € vuositulon. Ja tähän tämä hyvinvointivaltio perustuu. Se ex ante etukäteen se tasaa meidän mahdollisuuksia, mutta se tuottaa meille kuitenkin globaaliin markkinatalouteen osallistumisen kautta keskimäärin korkean elintason. Sen takia tällaisen uusklassisen oikeaoppisen taloustieteen näkökulmasta hyvinvointivaltio on täydellisen hyvin perusteltu loistava järjestely. Siinä ei ole mitään eripuraa hyvän individualistisen liberaalin taloustieteen kanssa. No, tässä luonnehtimani hyvinvointivaltion ideaalikuva voidaan siis tulkita mun näkökulmasta tehdyksi jonkinlaiseksi
skolastiseksi idealisoinniksi, tapana, niin kuin tavaksi nähdä Pohjolan yhteiskunnat täydellisinä uusklassisen taloustieteen näkökulmasta. Niin kuin mä oon ehkä vähän taipuvainen näkemään, joku muu voi sitten sitä kritisoida. Mutta se, mistä mä ajattelin nyt puhua seuraavaksi, on se, että tämän onnellisen niin kuin näkemyksen, sitä voi kritisoida ainakin yhdestä näkökulmasta, ja se koskee tällaisen hyvinvointivaltion poliittista uusiutumista ja poliittista kannatusta. Ja se ristiriita on siinä, että ne tosiasialliset, historialliset, poliittiset pyrkimykset, motiivit, suunnitelmat, arvot, pyrkimykset, joista Pauli Kettunen tietää paljon enemmän kuin minä, ne konkreettiset historialliset taistelut, joiden nojalla hyvinvointivaltio on historiallisesti syntynyt, ne ei vastaa tietysti ainakaan kovin likeisesti tai lainkaan tätä uusklassisen taloustieteen mukaista ikään kuin vakuutustulkintaa hyvinvointivaltiosta. Työväenliike loi hyvinvointivaltion toisella tavalla kuin perustellun poliittisen ohjelman nojalla. Eikä työväenliike tällaista uusklassisen taloustieteen mukaista tulkintaa hyvinvointivaltiosta varmaankaan tunne omakseen. Itse asiassa minusta on epäselvää, että tunteeko mikään suuri puolue omakseen sitä juuri tällaisesta näkökulmasta. Mitä mä tarkoitan konkreettisemmin? Työväenliikehän loi hyvinvointipalvelut aikana, jolloin niiden edellyttämät resurssit oli otettava poliittisen joukkovoiman avulla. Se työväenliikkeen ideologiassa hyvinvointivaltiota ei nähty tällaisena rationaalisen yksilön odotetun hyödyn maksimoimisena epävarmassa globaalissa taloudessa, jossa kaikilla on konkaavi hyötyfunktio, eli ollaan riskikaihtajia ja hyödynnetään ulkoisvaikutuksia. Työväenliike näki toimintansa sitä vastaan luokkataisteluna, jossa työnantajilta ja varakkaalta porvaristolta ja valtiovallalta ulosmitattiin korkeampia palkkoja sosiaalivakuutusmaksujen kautta julkispalveluja ja veroilla rahoitettuja julkispalveluja. Eli se tämä uusklassinen perustelu ei ole oikein ankkuroitunut niihin historiallisiin liikkeisiin, jotka on hyvinvointivaltiota kantanut. Ja tähän liittyy myös historiallinen muutos. Että se historiallinen vaihe, jolloin hyvinvointivaltiota luotiin, se oli tietysti aika toisenlainen kuin nyt. Silloin oli vielä meneillään rakennemuutos Suomessa, varsinkin jolloin maaseudulta tuli valtavasti ihmisiä moderniin talouteen, teollisuuteen ja palveluihin. Ja silloin tietysti työntekijöiden joukkovoima oli tarpeen nostamaan palkkoja, koska se ylijäämä väestö, jota virtasi modernin talouteen, se oli omiaan painamaan palkkoja alaspäin. Niin kuin muuten Kiinassa tilanne on ollut aina näihin vuosikymmeniin asti. Mutta tästä seuraa se, että tässä työväenliikkeen toimintatavassa ja aatteessa niin hyvinvointivaltio nähdään niin kuin joukkovoiman, edunvalvonnan, luokkataistelun ja painostuksen asiana, mitä se ei varmaan enää sitten kuitenkaan ole. Toinen suuri muutos on se, että me ollaan nykyään osa kansainvälisiä pääomamarkkinoita. Silloin niin kuin 50- ja 60-luvulla, joka oli tätä, ja 70-luvulla, ja vielä 80-luvullakin, joka oli hyvinvointivaltion laajenemisen aikaa. Me ei oltu osa vielä kansainvälisiä pääomamarkkinoita, ja silloin se ajatus, että pääomanomistajilta ulosmitataan lakoilla vähän enemmän palkkoja ja sitä kautta sosiaaliturvamaksuja ja eläkkeitä, se oli mahdollinen. Mutta se on nykyään, se ei oikein, se sama ajatusmalli ei toimi nykyisessä globaalissa kapitalismissa, jossa pääomamarkkinat on täysin globaalit, pääomalla ei ole mitään isänmaata. Yritystoiminnan on tuotettava sama kannattavuusaste kaikkialla maailmassa. Jos Suomessa yritystoiminnan kannattavuusaste ei ole sama kuin Brasiliassa, Estissä, Kiinassa, niin se loppuu Suomesta. Eli pääoman tuottoaste vaatimus on sama, ja meidän täytyy siihen sopeutua. Pääomalta ei voi ulosmitata enää yhtään mitään, vaikka ammattiyhdistysliike ja työväenliike ehkä niin vielä luulee. Näin. Ja ehkä vielä yksi merkittävä ero, tällainen kuin diskrepanssi tämän modernin hyvinvointivaltion taloustieteellisen logiikan ja työväenliikkeen oman politiikan välillä on siinä, että hyvinvointipalvelut 50-, 60-, 70-luvulla, ne luotiin aikana, jolloin väestörakenteen kehitysvaihe oli ihan toinen kuin nyt. Se oli vaihe, sellainen kehitysvaihe, jolloin työvoima kasvoi. Ikäluokat oli isoja, mistä paitsi alkutuotannosta koko ajan virtasi ihmisiä moderniin talouteen, teollisuuteen ja palveluihin. Ja se aiheutti sen, että
hyvinvointipalvelujen kustannukset ei koskaan näyttänyt olevan suuria, kaikkien näyttänyt olevan varaa, koska ensi vuonna on enemmän veronmaksajia kuin nyt, ja sen jälkeen vuonna T+2 on enemmän veronmaksajia kuin vuonna T+1, eli sitä saatettiin sitä kustannusta koko ajan vyöryttää alati kasvavalle kantajajoukolle. Nyt me ollaan aivan toisenlaisessa kehitysvaiheessa, jossa tämä aktiiviväestön määrä ei enää kasva, ja ei voida ajatella, että se kustannus vyöryy minnekään. Parempi ajatusmalli, todempi ajatusmalli nykyisestä hyvinvointivaltiosta on se, että sama ihminen suunnilleen rahoittaa sen, mitä se saa. Se saa ensiksi neuvolapalvelua, päiväkotipalvelua, peruskoulupalvelua. Sitten se oman aktiiviuransa aikana se maksaa veroja, tuottaa jotain yhteiseen kassaan ja sitten se taas eläkkeellä ollessaan käyttää näitä julkisia palveluja ja tuottaa sinne vähemmän. Sitä ei vyörytetä tuleville sukupolville, sitä ei voi ulospitata joukkovoimalla keneltäkään kapitalistilta, koska se kapitalisti tyytyväisenä sanoo näkemiin ja menee johonkin muualle. Sen takia oikeampi kuva hyvinvointivaltiosta on, että ne, jotka siitä jotain saa, ne sen myös maksaa. Ja varsinkin kun tämä politiikka on tähdännyt ja johtanut tällaiseen yhteiskunnan huomattavaan keskiluokkaistumiseen, jossa on vähän sellaisia superrikkaita, joita ulosmittaamalla voitaisiin rahoittaa merkittäviä osia tosiaan julkisesta taloudesta. Tällaiset niin kuin diskrepanssit tämän modernin hyvinvointivaltion niin kuin taloustieteisen logiikan ja vanhan työväenliikkeen pyrkimysten välillä, ne mun mielestä uhkaa sitä tämän niin kuin järkevän hyvinvointivaltion, mun näkökulmasta järkevän hyvinvointivaltion poliittista perustaa. Vaikka sen, mun näkökulmassa sen älylliset perusta on erinomainen, niin musta ei ole selvää, että sille löytyy konkreettis historiallinen poliittinen voima, joka sitä kantaa. Se ei välttämättä johda huonoon lopputulokseen, koska toisaalta samaan aikaan sitten kaikissa Pohjoismaissa porvarilliset puolueet on kokenut sellaisen muodonmuutoksen, että nehän ei enää taistele hyvinvointivaltiota vastaan, vaan ne on kaikki saavuttaneet vahvan poliittisen aseman. Sosiaalidemokratiahan ei ole enää hegemoninen poliittinen voima missään Pohjoismaissa, mutta porvarilliset puolueet on tämän asemansa saavuttanut sillä, että ne on lopettanut taistelun tätä hyvinvointivaltiomallia vastaan. Ne ei voita vaaleja vaatimalla yksityisiä päiväkoteja, terveyskeskuksia, kouluja ja sanomalla ei tälle sosiaalidemokraattiselle luomukselle. Päinvastoin ne esittää, että ne pystyy hoitamaan sitä niin kuin paremmin, olemaan uusia hyvinvointivaltion managereja. Ja joskus esittää tämän väitteen mun nähdäkseni ihan hyvin perustein. Miksi juuri tämä vanha työväenliike ja sosiaalidemokratia kokee vaikeuksia näiden asioiden kannalta ja joutuu sen vuoksi alakynteen tässä hyvinvointivaltion ylläpitämisen politiikassa? Keskeinen ilmiö on just tämä väestön vanheneminen, joka aiheuttaa sen, että julkistalous heikkenee rakenteellisesti. Kun huoltosuhde muuttuu, meillä on vähemmän aktiiviväestöä suhteessa julkistalouden vaateisiin ja resursseihin. Kuitenkin se, ne ei-aktiivit ja erityisesti eläkeläiset aiheuttaa niin kuin huomattavaa julkispalvelujen ja tulonsiirtojen tarvetta. Sen takia että tämä huoltosuhteen heikkeneminen heikentää nyt Suomessa tällä ja seuraavalla vuosikymmenellä joka vuosi julkisyhteisöjen taloudellista tulosta. Ja mikään tuottavuuden kasvu ei tätä asiaa lääkitse, koska kun tuottavuus kasvaa elinkeinoelämässä, niin silloin palkat nousee 100% sen mukana. Kun työmarkkinatalous toimii tehokkaasti, niin silloin myös julkisen sektorin palkat nousee, eli julkisen talouden kustannukset nousee lähes samassa mitassa. Julkinen taloushan on noin 2/3 työvoimakustannusta, poliiseja, sairaanhoitajia ja opettajia. Ja silloin se ainoa tapa, jolla tässä väestön ikääntyessä ja huoltosuhteen heikentyessä voidaan huolehtia julkistalouden kestävyydestä, on silloin työllisyysasteen nostaminen. Tässä ei ole aikaa käydä läpi tätä logiikkaa, mutta mä toivon, että se on teille intuitiivisesti helppo ymmärtää, että kun aktiiviväestön määrä vähenee, niin meidän täytyy koittaa suoraan vaikuttaa siihen huoltosuhteeseen sillä tavalla, että me koitettaisiin pitää
työvoimaan osallistuvien aktiivisten ihmisten osuus yhteiskunnassa mahdollisimman suurena. Sen takia me tarvitaan kaikkia näitä rakenneuudistuksia, joilla me saadaan lisää ihmisiä työmarkkinoille. Korkeampaa eläkeikää, enemmän työperäistä maahanmuuttoa, lyhyempiä äitiyspoissaoloja naisille, lyhyempiä opiskeluaikoja. Ja tässä yksi keskeinen dilemma hyvinvointivaltion niin kuin taloustieteellisen hyvinvointivaltion näkökulmasta on seuraava. Siis mä tuossa luennon alussa mä puhuin siitä, miten vankat perusteet uusklassisen taloustieteen näkökulmasta hyvinvointivaltiolle on olemassa. Mutta hyvinvointivaltio synnyttää myös merkittävän oman uudenlaisen ulkoisvaikutuksen eli vapaamatkustajan ongelman. Ja se on seuraava. Koska nämä sosiaaliturva- ja julkispalvelut suojaa yksilöä tulonmenetyksen tapauksessa, ne luo myös kiilan vapaa-ajan yksilöllisen hinnan ja kansantaloudellisen hinnan väliin. Eli hyvinvointivaltion kansalaiselle on meidän kokonaishyvinvoinnin ja julkistalouden rahoituksen näkökulmasta hieman liian houkuttelevaa olla tekemättä työtä tai tehdä työtä liian vähän. Eli jos työntekijä lopettaa työnteon ja siirtyy vaikka varhaiseläkeläiseksi, vuorotteluvapaalle, työttömyyseläkeputkeen, kotihoidon tuelle tai pitkäaikaistyöttömäksi, tulotaso tietysti putoaa vähän. Mutta julkistalouden kannalta se resurssien menetys on paljon suurempi, koska silloin menetetään koko tämä ihmisen tuottama arvonlisä ja siitä tulevat julkistaloudelle kumpuavat verotulot. Eli niin paljon kuin kipinoita, kun tämän sanominen Suomessa aiheuttaakin, niin varhaiseläkeläinen, vuorotteluvapaalainen, työttömyyseläkeputkessa oleva, kotihoidon tuen käyttäjä ja pitkäaikaistyötön on tällä tavalla teknisesti arvioituna vapaamatkustajia. Osa ehkä vapaaehtoisesti, osa vähemmän vapaaehtoisesti olosuhteiden uhrina, mutta kuitenkin. Ja juuri tämän vuoksi niin kuin pohjoismaiset yhteiskunnat ei voi mitenkään välttää poliittista keskustelua aktivoivasta sosiaaliturvasta ja erilaisista työmarkkinoille patistamisen toimista. Nämä niin kuin unelmat jonkinlaista yleistä kansalaispalkasta toki yhdistää sekä vapaamielistä oikeistoa että fundamentaalista vasemmistoa, mutta ne ei voi Pohjolassa ikinä toteutua, koska Pohjolassa kuitenkin taataan aika hyvä minimitoimeentulo ja Pohjoismaissa eduskunnat ei ikinä suostuisi säätämään niin alhaista kansalaispalkkaa, että sen nauttijan kannattaisi tehdä minkäänlaista matalapalkkatyötä. Tässä on se ongelma ja sen takia se ratkaisu, johon Tanskassa ja Ruotsissa on päädytty ja johon Suomessakin ollaan ehkä päätymässä, on, että me pidetään edelleen huolta ihmisten minimitoimeentulosta, mutta samalla meillä on varsin patistava ja vastikkeellinen työvoimahallinto ja sosiaaliturva. Eli ihmisille annetaan kyllä rahaa elämiseen, mutta samalla niitä vähän kiusataan ja sanotaan, että sun pitää mennä tuonne töihin, vaikka se onkin 80 kilometrin päässä ja sun pitää mennä tällaiseen harjoitteluun, vaikka sua ei huvittaisikaan. Tätä keskustelua on käyty intensiivisemmin Tanskassa ja Ruotsissa jo 90-luvulta. Mutta tämä on niinku tämmöisen laajan pohjoismaisen hyvinvointivaltion kohtalo, on joutua tämän aktivointikeskustelun kouriin, koska muuten julkistalous kriisiytyy, koska työllisyysaste ei ole riittävän korkea. Ja koko tämä niinku työn tarjonnan kasvattaminen ja tämä aktivointikeskustelu on nyt vaan tälle vanhalle työväenliikkeelle kovin vaikeaa, koska siinähän joudutaan tinkimään siitä niinku vanhan työväenliikkeen peruspyrkimyksestä, joka oli poistaa työntekijöiden välistä kilpailua ja estää se, että työntekijä joutuu tällaisen kovien pehmentämättömien markkinakannustimien kohteeksi. Ja nyt kuitenkin tämä aktivointipolitiikka johtaa juuri siihen, että teknokraatit laskee sitä, millainen työttömyysturvan heikentäminen tai sosiaaliturvan vastikkeellisuus olisi toteutettava, jotta me saataisiin aikaan haluttu muutos ylöspäin työvoimaan osallistumisasteessa ja enemmän työtä, oli se sitten matalan palkkatyötä tai kotiäitejä nopeammin työelämään. Kaikki tämä on vanhan työväenliikkeen ja sosiaalidemokratian näkökulmasta epäilyttävää ja loukkaavaa. Eräänlainen
askel taaksepäin. Tässä tavallaan työläiset pannaan uudestaan taloudellisten kannustinten armoille, ikään kuin kommodifioidaan uudestaan. Ja tietysti tähän liittyy yksi keskeinen keino, joka on työperäinen maahanmuutto. Se on ilman muuta järkevä keino Suomen kaltaisessa maassa koettaa luoda vastavoimaa tälle huoltosuhteen heikkenemiselle ja julkistalouden kestävyysvajeille, mutta sekin on työväenliikkeelle tietysti vaikeaa, koska ne työväenliike, ammattiyhdistysliike on kuitenkin pohjimmiltaan työntekijöiden kartelli, joka pyrkii vähentämään työntekijöiden kilpailua työpaikoista. Silti on niin, että ainoa tapa rakentaa kestävästi hyvinvointivaltio on tehdä siitä sellainen, että se kestää aika suuren kansainvälisen liikkuvuuden. Se ei voi perustua vain sellaiseen niin kuin kansallis-sosialistiseen ajatteluun, että se on jonkinlainen niin kuin täällä jo olevien suomalaisten etu tai osinko tai syntymäoikeus. Päinvastoin, koska meidän huoltosuhde näyttää siltä, mikä se on, ja aktiiviväestön määrä vähenee, niin me tarvitaan tähän asti sitä paljon suurempi työperäinen maahanmuuttajavirta, jotta hyvinvointivaltio voidaan rahoittaa. Eli mä päädyn tällaisissa pohdiskeluissa siihen, että tämä laaja pohjoismainen hyvinvointivaltio on kun uusklassisen taloustieteilijän näkökulmasta aivan loistava yhteiskuntamalli, mutta sen luonut työväenliike ei tämän ajatus- ja arvoperinteensä vuoksi ole kovin hyvin varustettu harjoittamaan sellaista politiikkaa, jolla tämä hyvinvointivaltion rahoitus turvataan kestävällä tavalla. Ja silloin ei ehkä ole niin yllättävää, että Pohjolassa kuitenkin porvalliset puolueet on saavuttanut jonkinlaisen, niin kuin, ei ylivoimaisen, mutta kuitenkin jonkinlaisen hegemonisemman aseman. Ehkä niillä ei ole samoja arvoperinnön esteitä työnteon kannustavuuden ja maahanmuuton lisäämiselle. Ja niiden on ehkä vähän helpompi hyväksyä ajatus tästä jonkinlaista tasapainosta kannustinten ja sosiaaliturvan, työnteon kannustinten ja sosiaaliturvan välillä, kun taas työväenliikkeelle tämä koko asetelma on vaikeampi poliittisessa keskustelussa käsitteellistää. Samalla nämä mun mielestä niin kuin pohjoismaiset moderaatti kokoomuspuolueet, ne on niin kuin luoneet nahkansa sillä tavalla, niin kuin mä sanoin, ne ei enää haasta hyvinvointivaltiota esteettisellä tasolla. Tämä näkyy musta siinä, miten yhdessä vaiheessa he kaikki siirtyivät vaaleansinisiin ja vaaleanpunaisiin sormioihin, siis ainakin miehen. Ja mun oma arvioni on, että nämä puolueet vielä todennäköisesti osoittautuukin hyvinvointivaltion instituutioiden päteviksi ja pragmaattisiksi säilyttäjiksi. Ja ehkä sosiaalidemokratiakin voisi tästä iloita nykyistä enemmän. Se on kuitenkin aika vakuuttava tapa voittaa yhteiskuntajärjestelmien taistelu, että onnistutaan iskostamaan koko kansakunnan arvoiksi ja pyrkimyksiksi omat pyrkimykset. Hyvät kuulijat, mä olin ajatellut lopettaa tästä vielä muutamiin huomautuksiin, jotka koskee nimenomaan Suomea, mutta mä luulen, että mä oon käyttänyt mun aikani ja vähän ylikin, että mä lopetan tähän. Kiitos. Kiitos oikein paljon hyvin kiinnostavasta avauksesta. Meillä on nyt tässä välissä mahdollisuus ottaa pari kysymystä ennen kuin siirrytään toiseen osaan. Ole hyvä. Mistä teidän mielestä kertoo se, että meillä on yhteiskunnassa syntynyt määräaikaisia työsuhteita, pätkätöitä ja vuokratyötä? Ensinnäkin mulle ei ole sitä kuvaa, että sitä olisi niin kuin mitenkään ratkaisusti enemmän kuin ennen. Se on yleinen käsitys, mutta sikäli kun mä tiedän, niin se on yleistynyt aika vähän. Mutta mä luulen, että se on kyllä ilmaus taas sille sitten, että nämä pitkäaikaiset työsuhteet on nyt sekä työehtosopimusten että irtisanomissuojan kautta kuitenkin aika suojattuja. Ja silloin syntyy niin kuin markkinaehtoisia ratkaisuja. Yritykset pyrkii ostamaan joustavuutta sitä kautta, että käytetään vaikka vuokratyövoimaa, josta pääsee tarvittaessa irti. Että se, vaikka vuokratyövoiman käyttö on yleisempää, se kasvaa nopeammin sellaisissa maissa, joissa nämä pitkäaikaiset työsuhteet on suojatumpia. Siinä mielessä on niin kuin looginen markkinareaktio. Tällä on vielä kaksi kysymystä tähän väliin. Ilkka Kielmalle. Joo, nyt kysymys. Mä en ihan ymmärtänyt tuota argumenttia kansalaispalkasta. Sen ymmärrän kyllä ja olen samaakin mieltä, että on aika utoppista Suomeen kehittää kovin lyhyellä tähtäimellä juuri tästä mainituista syystä huonosta huoltosuhteista sun muusta riippuen toimivaa kansalaispalkkaa, joka olisi sen suuruinen, että sen kukaan voisi hyväksyä. Mutta mistä tämä kategorinen kannanotto, että se ei ole
mahdollista koskaan. Te viittasitte työn tuottavuuteen ja siihen, että julkisen sektorin palkat nousevat samaan tahtiin kuin yksityisellä sektorilla markkinataloudessa, jos työ on tuottavaa, mutta mielestäni sitä mitataan esimerkiksi niissä ammateissa, joissa valtio on ainoa työnantaja. Okei, okay. Siis työn niin, tuottavuus... Sellaisessa ammateissa voisi olla alhaisempi palkka ja... Ei, koska palkat kehittyy sekä julkisella sektorilla että kaikilla markkinasektoreilla historiallisesti täsmälleen samaa vauhtia, koska ihmisethän voi vaikuttaa siihen, mihin menee, ne menee töihin. Jos teollisuuden palkat nousisivat systemaattisesti nopeammin kuin sairaanhoitajien palkat, niin silloin 100 vuoden kuluttua teollisuuden palkat olisi äärettömän paljon korkeammat kuin sairaanhoitajien palkat. Kukaan ei halua olla sairaanhoitaja. Työmarkkinat toimii markkinataloudessa niin, että kaikki palkat nousee samaa vauhtia. Sen takia tuottavuuden nousu ei ratkaise tätä julkisen talouden ongelmaa. Ja kun meillä toisaalta meillä on vaikka verovapaa omistusasuminen, niin sellainen niin kuin alin kansalaispalkka, joka pitäisi kattaa tämä koko hyvinvointivaltio, hyvinvointipaletti, sen, niin kuin, se olisi luokkaa jotain 1500 euroa, olisi alin, mitä eduskunta suostuisi äänestämään läpi. Ja kun siihen sä panisit verovapaan asunnon, niin kukaan ei enää sitten siivoa tai aja taksia. Ja silloin työllisyysaste jää liian alaseksi ja hyvinvointivaltio menee konkurssiin. Sen takia tämä patistuskeskustelu on niin ikävä, kun se tuntuu, siis sekä liberaali oikeisto että sympaattinen vasemmisto sitä haluaa, niin se ei koskaan tule toteutumaan. Vielä kolmas asia. Kaksi asiaa. Ensinnäkin niin tämä Suomen veroaste ja yleensä koko länsimaailman veroaste on nyt aivan eri luokkaa kuin mitä se oli joskus 3-40 vuotta sitten. Siitä huolimatta, vaikka siis veroaste on pudonnut ehkä siellä rajaveroaste, se on pudonnut jostain 75-50 jossain tietyssä luokassa, niin siitä huolimatta yhteiskunta nyt tarjoaa hurjan paljon enemmän palveluja niillekin ihmisille, joilla on näin kova veroaste. Niin on aika ihmeellistä, että pidä mahdollisena sitä, että palataan siihen veroasteeseen, mikä oli silloin, ja kuitenkin tarjotaan niille ihmisille paljon enemmän palvelua kuin mitä silloin tarjottiin sillä veroasteella. Tämä on niin kuin toinen punkti. Ja toinen punkti on se, että me ei eletä täällä Pohjolassa missään herran kukkarossa, vaan me eletään tässä globaalissa maailmassa, joka on johtanut siihen, että tämä työ siirtyy Suomesta pois, ja eihän meillä ole työvoimapulaa, ehkä jotain koulutuksellisia ongelmia, vaan meillä on aikamoinen työttömyyspula. On katsottu, ehkä kansantaloustieteilijät voi olla siitä jotain eri mieltäkin, mutta jos se oli sellainen 3-4% työttömyys, on sellainen jonkinlainen pakkotyöttömyys, koska tämmöistä siirtymää pitää tapahtua koko ajan. Ja nyt meillä on varsin paljon suurempi se työttömyys ja se edelleen kasvaa. Eihän meillä ole työtä tarjolla niille ihmisille, joita sä haluat töihin. Sehän on ihan mieletön ajatus. Toi on keskeinen asia, joka erottaa taloustieteilijät kadunmiehestä. Kadunmies ajattelee, niin kuin säkin tullut ajattelemaan, että työttömyys johtuu siitä, että on liian suuri työvoima. Mutta työttömyys ei johdu siitä, että on liian suuri työvoima, vaan se on, kun työmarkkinoiden toiminnan tehottomuuksiin, jäykkyyksiin ja ammattiliittojen palkkavaateisiin liittyvä hävikki. Jos meillä olisi 2 kertaa isompi työvoima, niin meillä olisi myös 2 kertaa isompi työllisyys. Työttömyysaste ei riipu työvoiman koosta. Ja se tapa, jolla me saadaan työttömyys alas, on, että odotetaan vaikka niin kuin palkkojen yleiskorotusten kanssa, kunnes työttömyys on pudonnut jonnekin 4-5%. Ja tällä tavalla me saadaan kyllä työttömyys alas. Että se ajatus, että työpaikat häviää, niin Kiinaan tai teknologisesti, se on hölynpölyä. Tämä tuottavuuden kasvu on tietysti ollut käynnissä jo monta sataa vuotta, ja työttömyyttä ei pidä ajatella seurauksena liian suuresta työvoimasta, vaan siinä eräänlaisena hävikkinä.